Tervetuloa Osaa oveen. Moi, mä oon Laitila Heli ja toimin opinto-ohjaajana Osaa ovi-hakijapalveluissa. Täällä Osaa ovessa me ohjataan Osaolle hakeutuvia ja meidän asiakkaita on ihan sieltä nuoresta peruskoululaisesta aikuisiin ja oonpa ohjannut jonkun eläkeikäisenkin meille opiskelemaan. Tämä ohjaustyö on aika intensiivistä asiakastyötä ja sen vastapainoksi mä vapaa-ajalla harrastan cheer-tanssia Northern Lightsin Marmorit klassikkojoukkueessa. Cheer-tanssi on cheerleadingin muoto, jossa stunttien ja akrobatian sijasta keskitytään tanssitekniikkaan. Mä löysin tämän lajin pariin omaan tyttären cheerleading-harrastuksen kautta. Seuraan perustettiin keväällä 20 aikuisten cheer-tanssijoukkue, johon mä menin mukaan. Tämä cheer-tanssi on ihan parasta vastapainoa työlle. Täällä kun harjoitellaan kisakoreografiaa ja tanssitekniikoita, niin siinä ei paljon työajatukset päähän mahu. Osao. Kaikki on mahdollista.